ihan hyvät päätökset, että kuka pelaa ja missä kohtaa pelaa ja kenen kanssa. Ja yrittänyt saada sitten omalta osaltaan parhaan irti niillä kokoonpanoilla, mitä on tehty. En tiedä, mitä mieltä sitten Ronia on asiasta. Välillä yhteiset kokemukset ovat kaikkea muuta. Tänä keväänä Luulajan finaaliottelussa Hiirikoski sai karmaisevan luistimen viillon kaulan seudulle. Olin mä tosi sukissa, että tietenkin siinä kun se tapahtui, mä olin sen kanssa samaan aikaan jäällä, niin näin heti, että oli aikamoinen verilätäkky siinä kädessä. En mä sit tiennyt mitään muuta kuin, että yritin huutaa apua. En mä olisi ainakaan ollut hyödyksi siinä, että mä olisin varmaan alkanut itkeä siinä vieressä, mutta se sai nopeasti onneksi apua, että mä lähdin siitä vähän ottaa happihyppelyä, että mä en halunnut tietää, että mitä siellä just nyt tapahtui, että mä olisin vaan kuulla, että kaikki on ok. Ja itse heti tajusin, että luistin osuu ja sen jälkeen oikeastaan sitten, kun joku mut siihen selälleen käänsi, niin sitten yritti pysyä vaan suht rauhallisena ja oli tosi pysäyttävä hetki ja monelle, joka oli paikalla ja vaikka katsoikin sitä peliä, niin oli tietysti niin kuin tosi pelottava hetki ja monennäköisiä tunteita on tässä sen jälkeen käynyt, mutta että päällimmäisenä kuitenkin olen onnekas, että olen tässä ja hyvin kiitollinen siitä avusta, mitä olen saanut. Jenni on muutenkin tuommoinen sisu, että eihän sille ihan sama, mitä sille tapahtuu, niin se on seiso siinä ja seuraavan päivän jaloilla ja haluaisi pelata, mutta sillä oli onni onnettomuudessa hyvä tuuri, että ei tapahtunut mitään pahempaa. No joo, oltiin kuitenkin keskellä finaalisarjaa. Totta kai sitä aina niin kuin haluaa tietyllä tavalla niin kuin pelaamaan ja sitä kautta niin kuin tuomaan se oman panoksen siihen, mutta että tässä nyt ei ollut siihen mahdollisuutta. Mutta että pääsin kuitenkin sitten seuraavana päivänä elään sitä viimeisen finaalipelin tunnelmia joukkueen kanssa ja se oli kuitenkin tärkeää.